kaikille YouTuben katsojille ja olen pahoillani, että en kuvaa tällä kertaa Camtasia studiolla, mutta se ei toimi, kun yrittää kuvata tätä Goat-simulatoria, joka on älyttömän hyvä. Toimii tosi hyvin tässä. Tämä on ihan hauska peli, toimii hyvin spesiaaleissa, eli nyt on 5 tilaajan spessu ja nyt päästään Goat City Bayhin ja painatko sinä siinä starttia. Ja mikä sun YouTube-nimesi on? Keksi nyt joku. Onko sulla mun YouTube-kanava? Siis No onhan mulla. Niin. Käytä sitä nimeä. Okei, ja se on toi Temurgu. Temurkku. Se on joku sellainen jännä nimi. Temurkku. Sanotaan niin. Murgu. Sanotaan niinku G-llä eikä K-lla. Sanotaan, että Temurkku. Se on helpompi. Elikkä nyt me pelataan Goat-simulatoria, kuten jos kerroimme. Sitten, anteeksi, että vielä taas, että kuvaamme minun tabletilla, joka on hieman vinossa. Ehkä, ei ole. Niin tää varmasti näkyy koko kuva. Vähän voisi olla alempaan kuitenkin. Kun ei se haittaa välttämättä, jos myös koret ei näy. Niin näkyy paremmin tuo kuva. Sanokaa myös kommenteissa, että haluatteko te lisää tätä. Niin. No, nyt se näkyy. Näin. No, nyt se näyttää ihan hyvältä. No, mitä? Me vaan tuolin. Pysytään lähellä toisiamme, niin sitten porkkana on helpompi katsoa, mitä me tehdään. Missä sä suot? No, minä on jossain kaupan. Oho! Minä on sitten tää oikea puoli ja Jouni on tää vasen puoli. Siis Jouni 52. No niin. Mutta Jouni N on kanavan nimi, niin sanotaan minua vain Jouniksi. Missä se nyt oikein olet? Täällä on tällainen joku... Mä oon täällä jossain autotallin luona. Mitäs täällä on? Täällä on... Ui! Kaasu! Hei, on kielellä kiinni. Jes! Minä saan Se tänne. irtos. Lisää kaasua. Bensaa. Katsotaan mitä kivaa täällä on. Hei, tossa on joku tällainen laite. Siinä on... Okei, sitä ei saa nuolasta. Pitäisikö se uskoa? Koitatko? No. En mä tiedä, kannattaaks mun Koita nyt, ei se haittaa. kokeilla. No just. Wii! Oh. Ton takia älä nuolaise teleporttereita. Hei, miten minä räjäytin? Mä räjähin. Ai, no sitten tietenkin. Tässä on joku lippujuttu. No. Me ei haluta. Itse asiassa... No. Tää on joku uusi mutator. Mitäköhän tää tekee? Kokeillaan kohta spesiaalinappia. Me menen jonne taloon. Murkku, veikkaat se jotain, mitä tää tällainen taikavuohi voisi tehdä? En mä tiedä. Varmaan jotain lentää tai... No en mä tiedä. Katsotaan. Kokeillaan. Painetaan R ja katsotaan ylöspäin. Mitä megakieli? Kokeillaan hypätä. Oh. Wii! Mä voin vähän niinku lentää täällä. Oho, täällä on vähän sotku tullut. No niin. Joo. Missä talossa sä oot? No minä oon jossain. Pinkki auto! Mä oon kyyhän talo, mihin pääsee sisään. Luultavasti. Katos vaan, kuka mies... Onko sun nyt vähän omituista? Itketkö? Oot sä tän diskolle halunnut? Tässä on joku talo. Mä en jossain niistä taloissa. Ootas. Täällä on monta taloa. Mä en jossain niistä taloissa. Mä en nyt jossain valkoisessa talossa. Mulla että joku on käynyt täällä. Ei ole. Jos siellä ei romu, niin sit sen on vielä. On tää rikkinäinen tuoli. Niin. Hei, tässä on tällainen patsas. Classic Goat. Mä sain uuden Goatin auki. Siis missä sinä nyt oot? Mä oon jossakin. Hei oota, minä näen sut. Sä oot jossain tässä lähellä. Tai no en mä näe, mut sä oot jossain lähellä. Sinttu talo. Hei siellähän. Mä oon Sintun talon sisällä ihan just.
Oota, mie tuun sinne. Joo. Joo, siinä on ikkuna. Ja se on... Box. Moi! Sinne onko. Kiitos. Mä pääsin seuraavaan taloon. Niin miekin pääsin helposti. Ai, se juoksi Ei, tänne. ei! Oi! Älä nyt. Ei, tää ei oo. Minne sä hävisit? Mä oon piilossa. Tosiaan! Ding. Mä potkin sua. Ja häivyn ikkunasta. Hei, tuu sekin. Ui, Okei. hei, täällä on tällainen. Mulla on vieläkin se yskä. Tiputa sen! Ui. Wall run! No. Me tipuin sitä aika kauas. Mä oon tän äskeisen talon Minä päällä. sen millä tiellä. sä- Mä oon tiellä. Se, okay. Mä löysin rahaa. Ota. Ne on jossain... Onks toi rahaa? Me otas On se rahaa. Ota. Lick money. Mennään kauppaan. No minä oon siellä hotellissa, diskohotellissa. Okay, mä lähden kauppaan. Hei, minä en oo ikinä käynyt täällä ylhäällä. Mikäs tää on? Hattukauppa. Onks tää? No joo, ei tää ylä... Weat hairs. No mitäs tuolla? Tää on. Eli... Ui, täällä voi ostaa. Otetaan tästä tuolla swagger-lasit. Ui. Swagit tuli. Hienot swagit. Ja me vähän musiikkia. Joo. Mä käyn vähän kattoo tän ympäriltä täältä. Tänä ison höskän. No moi! No, Täällä on ravintola tänä hotellin takana. Tiesitkö sitä? no en mä tiedä. Minä oon kyllä ikinä oikein seikkailla. No tipun! Ei, täälläkin on rahaa. Ei meni! Ei, älä ei! Tosiaan hauska. Oi, tiellä hyvä. Tähän meni ihan hyvin. Mulla on toinen raha. Löysin sieltä diskopaikasta. Ja nyt sä voit tehdä musiikkia ton sunkaan. Tätä jos nää äänet nyt kuuluu. Niitähän voisit editoida. Ahaa, väärä kauppa. Ui! Tää mun raha. Ota susta kiinni. Mun raha jää tähän pöydälle. Ihan hölmöä kaikki. Tää oli oikea kauppa. Onko sekaan? On. Ja täällä on hattukauppa. Mä ostan toisen hatun. Mä oon tällaisen hienon. Siitä saa hyvä kiveksen. Hattusimulaattori. Nyt ostetaan hattu. Ostetaan toista swagit. Mun 2 swagit. Ei kun mä saan tällaiset aurinkolaiset. Ei, mikäs tää on? Pääseekö tonne? Ui vitsi. Ei tonne vissiin vai pääseekö tonne? Mä menen huvipuistoon. No mie tuun myös. Hei, miten tää on jono? Hei, tuolla on viemäri. Mitä viemärissä on? Se näyttää, että se haisee. Ew! Repulsive Hei, kato! Kato Jouni. Tiedätkö mitä mä teen? No. Mä haisen. Jouni, katso sitä miestä, kuka on mun päällä. Mitä? Okei, mie käyn reijät tästä. Mitä? Okei. No niin, Ahaa, tää repulsive haisee tää Miten se voima. ihminen? Mä lennän mun hajun voimalla. Okei. Näköjään sit voi ohjella. Okei, mie löydän sinun hetkeen. Ja mä haisen. Mä haluan olla ragdoll, jotta mä en lennä, kun mä haisen. No. Mä oon niinku tässä. Noin. Nyt tehdään haju päälle. Ui, toi on repulsive, jöö. Ja menen huvipuistoon sitten. Kato. Mä työnnän näitä pöytiä. Hauska repulsive power. Tum. Eikä mä haisen niin pahalle, että se juoksee. Oho, paina väärä nappi. Ei. Ui. Repulsive pois. Mut Jouni, tulisitko sinä huvipuistoon? Mä lennän. Tulisitko Jouni huvipuistoon?
En mä nyt tiedä. Mä lennän. Missä se paikka oli? Mä en tiedä. Mä lennän. Joo, täällä on vaan... Vuohia. Mun pitää ehkä painaa restarttia, koska mä lennän. Mä en voi lopettaa tätä. Mä sain Bouldergoatin. Miten? Mä en tiedä. Mä sain... Onks tää Minecraft-tyyppi? Mitä? Mistäkö Mitä? Voit se rakentaa? Voida. Oh my god. Laitetaanpas tot restarttiin, koska mä en halua lentää enää uudestaan. Jos toi repulsi mä nyt sekoin. Mistä se sait ton? Mä en tiedä. Mä katon paljon tää on kuvannut, että ihan 10 minuuttia. Kus voidaan pistää paussi, koska toi murkku haluaa niin. Tai murgu. Vielä hetki niin. Pistetään sitten paussi. Tästä tulee vähän pidempi, koska tää on spesiaali. Tää on ihan oikeesti vähän hullu peli. Mut oon mä tätä jonkun aikaa pelannut. Mä luulen, että se Bouldergoat löytyy jostain tuolta päin, koska siellä se ilmestyi, kun mä lensin tänne päin. Murkku, tuot sä tänne skate-rampille? Tullut skeittolauta! Hei, odotas. Pystyis tätä käyttää? Mä en Mistä kokeillut. se skeittipaikka on? Mä niinku eka kertaa pelaan tästä Goat Sityssä. What? Tää on hullu tää skeittilauta. Missä se skeittipaikka on? Hei. Se on jossakin spawnin lähellä. Siitä käy nyt oikealle. Taaksepäin ja oikealle. Tuolla sellainen sininen. Joo, me tulin ihan kohta. Joo. Minusta siellä on sitten tänne. Tuolla on hyppyri. Mä menen sieltä hyppää tänne alas. Ups! Pikku vahinko. Pikku. Räjätät yhden tollasen. Hei, ainakin mä pääsin tänne. No, katsotaanko se Bouldergoatista täältä. En mä näe mitään ihmeellistä täällä. Hui, kato! Kattokaa kaikki! Hui! Hei, voiko siinä pelaa jääkiekkoa? Taitaa pystyä. Tuossa on tällainen... Tuon kiekon näköinen toi juttu. Jäikö mä nyt jumiin? En. Mä jäin. Mä skeittaan. No niin, pääsinhän pois. Pelataanko jääkiekko? Ootas. Pelataan vaan. Mä en jääkiekko. Tuleekohan meillä ketä vastuksia? Pelaskohan me toisiin vastaan? Mä en yhtään tiedä tän paikan haasteista. Okei. Goat Hockey. Ja on siis tämä. Vielä. Okei. Ei toppa! Jes, ei mennyt. Tää on vaikee. Ootat, voiko tätä ohjaa? Okei. Voi ohjaa. No, minä vasta tajusin. Ui. Ja sieltä maaliin. Onko tässä joku spesiaali? Ei oo. Nyt mulla on paikka. Paikka! Yes. Ui, noniin, nyt. Ei. Mennään. Tönäsin sinut. Ei! Ei saa töni. On tää kyllä aika tyysä, voi kohta koittaa lähteä tästä. No, Ei! tää on 4 minuuttia tai 1 erä, niin. No joo. Mutta tuskin kaikki katsojat jaksavat katsoa tätä. Sanokaa kommentti, jos mä kuvaan tätä lisää. Ja ehkä se eka maata, eli Goatville. Älä nyt! Mä teen maa. Nyt tulee se maali. Joo. Mä aion voittaa. Minä olen punainen vuohi ja minä aion voittaa. Koska olen paras vuohi maailmassa. Hei, mikäs toi kolikko on tossa? Eiku joo, se on aika. Nyt sulla on hyvä paikka. Yes! No! Mä yritin kääntyä väärin. Ei! Yes! Ei! Se paikka. Tum! No niin, se tuli tietenkin eteen. Mä vedän tän maalin. Oi! Niin Temmo. Ei! Se oli lähellä.
Nyt se paikka Ei. on! Ei! Nyt se paikka on! Nyt se tulee! Ei! Hyvä. Noin. Nyt se on! Paikka! Ei oma sentään. Tää on oikeesti aika vaikee, tää Goat Hokey. Nyt on niin paikka! Ei! No niin, tietenkin me mokaan tän aina. Arvam. Ei! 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 Nyt on paikka! Minä katkaisen ennen sinun kaulan. No niin. Me muna. En tod. Sinä voitat. Piste. Minä voin luovuttaa, joo. Jatketaan lisää. Joo. Lähdetään pois tästä jälkeen. Joo, mä en vaan tiedä miten. No. Mä pitää olla tästä jo 4 minuuttia. Oota, mä pistän paussin, niin me pelataan tää ero. No niin, nyt taas peli loppui, minä voitin. Ja mulle tulee yksi toinen kaveri tässä kohta. Niin meidän pitää ehkä lopetella, mutta... Niin, kuten olin äsken sanomassa, niin meidän pitää ehkä kohta lopetella. Me ehkä tehdään toinen, jos haluatte, mutta ehkä tehdään Minecraft ja World in the Arsa 3. Tai sitten Minecraft. Mutta vaihdettaisiko nyt maata? Joo, niin sanokaa kommentissa, jos haluatte. Myös Murkku saa sanoa, että kuvaanko minä lisää tätä, niin säkin voit sitten käydä katsoa näitä. Kuvaanko lisää tätä? No, minulla on ihan sama. Okei, eli siis... Voisin ihan... No älä nyt potki! No, box. Joo, vaihdetaan moppiin, niin paljon tää video on mennyt. Se on 17 minuuttia. Eli... Hei vain kaikille ja nähdään ensi videossa, joka saattaa olla melkein mikä vaan. Että tämä on Goat Simulator, kannattaa pistää jotakin kommenttia. Ja toivon, että tykkäätte videosta ja se on hei. Sanotko sinä myös Murkku? Hei. Hei ja roskeita ajatuksia.